huippuonnellinen perusopiskelijamme, tradenomiopiskelija Pertti Ankka on onnellisesti aloittanut 24/7 malliset opintonsa osaamiskeskuksessa. Pertti janoaa uutta osaamista ja hän sydämellisesti siirtyy imemään tietoa Visamäen Ospenlahdesta. Mutta voi, myrsky yltyy Eteläsessä! Älä huku Pertti! Ei hätää. Integroidut korjaavat tuki- ja ohjaustoimet tekevät välittömän korjausliikkeen ja nostavat tradenomiopiskelija Pertti Ankan taas pinnalle Ospenlahdella. Ja hän päätyy onnellisena 8-16 malliseen malliseen toimintaopiskeluun. Eläköön! Pertti valmistuu normiajassa ja rahat ovat kuntayhtymällä.